Heippa vaan kaikille. Mä oon tosiaan Maija Rauhamaa ja me ollaan täällä Jenna Salon kanssa kertomassa Suomen ensimmäisestä pelidiplomista ja sen tekemisestä. Tämän pelidiplomin tavoitteena on edistää pelilukutaitoa ja tukea peliharrastusta ja me kerrotaankin sitten tässä meidän puheenvuorossa, että miten nämä tavoitteet on huomioitu tuota pelidiplomia suunnitellessa. Ja jos ette vielä jostain syystä ole kuulleet tästä pelidiplomista, niin mä näytän tästä teille tällaisen alkuun esittelyvideon siitä, joka julkaistiin tuossa 20.1.2021 siinä pelidiplomin julkaisemisen yhteydessä. Ja tässä videolla toi Ilona Riakkola kertoo, että millaisia pelejä siitä pelidiplomista löytyy ja sitä, että miten se pelidiplomi käytännössä suoritetaan, niin toivotaan, että video nyt näkyy kaikille ja kuuluu kaikille, niin katsotaan. Tervetuloa seuraamaan Suomen ensimmäisen pelidiplomin julkaisua. Tässä videossa selviää, miten pelidiplomi suoritetaan ja millaisia pelejä listaan on päätynyt. Pelidiplomi on listapelejä, joita kaikkia Lahden kirjaston henkilökunta on itse pelannut ja todennut hyväksi. Listalta löytyy monipuolisesti pelejä eri ikäisille ja tasoisille pelaajille, joten diplomia voi hyvin lähteä suorittamaan sekä aloitteleva että konkaripelaaja. Me toivotaan, että sinäkin viihdyt pelidiplomin pelien parissa. Ja sitten itse asiaan. Pelidiplomissa on 9 eri aihealuetta. Jokaisessa aihealueessa on 15 konsoli- tai lautapeliä. Voit valita yhdestä aihealueesta pelattavaksi korkeintaan 2 peliä. Tutustut siis varmasti uusiin peleihin. Pelidiplomi suoritetaan pelaamalla yhteensä 7 eri peliä valitsemistasi kategorioista. Ei tarvitse pelata kaikkia pelejä läpi asti, riittää, että olet tutustunut niihin mielestäsi tarpeeksi. Tarkoitus on pitää hauskaa tutustuessasi erilaisiin peleihin. Voit suorittaa diplomin pelaamalla sekä lautapelejä että konsolipelejä, tai voit päättää, että pelaat vain jompia kumpia. Pelidiplomia ei muuten tarvitse suorittaa yksin. Voit suorittaa sen myös yhdessä perheen kanssa tai vaikka kavereiden kanssa. Ikärajoja rikkovia suorituksia kirjasto ei kuitenkaan ota vastaan. Katsotaan seuraavaksi, minkälaisia aiheita ja pelejä listalta löytyy. Lahti on tänä vuonna Euroopan ympäristöpääkaupunki ja se näkyy myös listallamme. Luonnon keskellä kategoriassa pääset tarkastelemaan erilaisia pelejä ympäristönäkökulmasta. Diplomista löytyy esimerkiksi erityisesti lintujen ystäviä ilahduttava Wingspan-lautapeli sekä Bee Simulator, jossa pelaaja pääsee tarkkailemaan maailmaa mehiläisen silmin. Pelidiplomin muita kategorioita on muun muassa hauskoja hetkiä yhdessä, jonka pelit sopivat pelattavaksi kaksin tai monin pelinä. Retropelit-kategoriasta taas löytyy esimerkiksi vanhoja tasohyppelyitä. Aladdin and the Lion King -pelit oli muuten aika paljon vaikeampia nyt aikuisena kuin ennen. Tarinavetoisten pelien ystävien kannattaa kurkata, millaisia pelejä löytyy tarina edellä -kategoriasta. Sieltä löytyy esimerkiksi yksi pelidiplomin erikoisuus. This War of Mine-peliä voit pelata joko lautapelinä tai konsolipelinä. Diplomilistan pisimmän pelin pelaamiseen kuluu yli 100 tuntia. Lyhimmän pelin pääset läpi jopa 10 minuutissa. Mitkä pelit sinä valitset? Pelidiplomin listat löydät Lahden kaupungin kirjastoista sekä nettisivuilta lastu.finna.fi. Hyviä pelihetkiä! Yes, sellainen. Mennään seuraavaan. Diaan. Jenna voi tästä taustasta kertoa vähän tarkemmin. Joo, siinä tuli aika hyvin tämä, mitä pelidiplomi käytännössä on, mutta sitten se, että mitä varten me ollaan se haluttu tehdä. Yksi syy oli ihan se, että entistä enemmän koko ajan, kun pelit on tullut tuonne kirjastolle, niin niitä myös vinkkejä kysytään henkilökunnalta. Ja siihen haluttiin antaa yksi työkalu
meidän kirjastolla on tosi paljon sellaista sisältöosaamista näistä peleistä, niin tämän avulla sitten, vaikka ei välttämättä itse tuntisi niin hyvin, niin pystyy kenties sitten tarjoamaan asiakkaille vaihtoehtoja. Ja myös esimerkiksi mietittiin sitä, että mediassa tietyt pelit näkyy aika paljon, ja lapset pelaa vaikka, tai nuoret pelaa aika lailla samoja nimekkäitä, ja haluttiin vaan tuoda sitä esille, että minkälaisia erilaisia vaihtoehtoja on olemassa niiden ehkä suosituimpien pelien lisäksi. Ja tietysti haluttiin nostaa sitä kirjaston omaa kokoelmaa Lahdessa tai lastukirjastoissa. On tosi hyvä tilanne tuon pelikokoelman suhteen lautapeleillä ja niin kuin, konsolipelien osalta. Ja se ei välttämättä ole niin ulkopuolelle näkyvää, jos vaikka esimerkiksi kirjasto on jäänyt vielä vieraaksi, niin haluttiin tuoda esille sitä monipuolista kokoelmaa, mikä on asiakkaita varten siellä. Ja tämä on yksi keino sen nostamiseksi. Ja tietysti me haluttiin samalla tavalla, kun halutaan tukea lukuharrastusta tai elokuvaharrastusta tai kuuntelua tai muuta, niin myös osoittaa tällä se meidän tuki niin kuin pelikulttuurille ja sen sille harrastamiselle. Ja meillä on ollutkin niin kuin erilaisia pelitapahtumia ja tämän tyyppistä, niin tämä on taas yksi väline siihen. Ja myös ehkä herättää sitä keskustelua sekä siellä perheessä että sitten laajemminkin siitä pelaamisesta. Tuossa videolla Ilona sanoikin, että pystyy tekemään yhdessä, eli voi tehdä tuon pelidiplomin, eli joko voi perheenä suorittaa tai sitten esimerkiksi kaveriporukalla. Eli ei välttämättä tarvitse olla mitenkään saman katon alla asuvia, jos haluaa vaikka tosiaan vaikka lautapelejä tai mitä tahansa niin kuin porukalla pelata, mitä nyt on kuullut kokemuksia. Sen lisäksi me haluttiin myös lisätä niin kuin henkilökunnan tuntemusta tai sisältöosaamista pelien suhteen ja haastettiin tämä koko kirjaston porukka suorittamaan tätä pelidiplomia. Mä just vilkasin, että mikä tämän hetken tilanne on. Eli kaikki tiimit, lähikirjastot haastettiin mukaan ja ihan loistavasti on lähdetty mukaan sinne siellä vuoden lopussa. Sitten katsotaan, että mikä tiimi meistä voittaa tämän. Siinä ei ole tätä 7 pelin, että pelaat tämän verran vaan niin, niin paljon kuin kerkeä vuoden aikana pelaamaan. Niin, saa pelata. Siinä on vähän tästä taustasta. Joo, sitten mennään seuraavaan, niin vähän tuosta työstämisestä. Meillä oli aika tiukka aikataulu tämän kanssa, ja me haluttiin, että tästä tulee tosiaan semmoinen konkreettinen pelivinkkilista. Mä kattelin just tässä vähän ennen tätä koulutusta, niin että meillä oli siis viime vuoden puolella toinen päivä joulukuuta sellainen starttipalaveri, jossa sitten koottiin tämä pelidiplomityöryhmä ja siellä me sitten kehiteltiin erilaisia genrejä peleille ja tässä rakenteessa otettiin paljon mallia tästä Lahden aikuisten lukudiplomista. Peliehdotuksia sitten merkattiin Teamsiin ja sitten nämä kaikki peliehdotukset lyötiin lukkoon ennen joulua. Ja sen jälkeen jaettiin vastuualueita ja jokaisesta genrestä huolehti sellainen vastuuhenkilö, joka sitten katsoi, että siinä genressä on kaikille sopivia pelejä, kaikille on vähän kaikkea ja että se lista näyttää semmoiset eheältä ja tasapainoiselta. Ja sitten tammikuun varattiin tuohon markkinointiin, markkinointimateriaalin tekoon ja esitteiden tekoon. Ja tuossa kuvassa näkyykin tuo meidän pelidiplomin vihko, jonka graafisen suunnittelun sitten teki tuohon meidän mediaohjaaja Anssi Vaalio. Ja tosiaan sitä sisältöosaamista ja tietoa löytyy tästä meidän talosta tosi paljon, joten uskallettiin sitten mennäkin näin tiukalla aikataululla eteenpäin. Katsotaan vielä sitten. No, miten nyt ollaan sitten työstetty tätä
ensi vuoden pelidiplomia, niin siihen runsaasti kokonainen vuosi on ollut aikaa. Ja vuodessa ollaan pelattu uusia pelejä, vähän testailtu ja tutustuttu niihin. Ja sitten tietenkin ollaan markkinoitu tätä tämän vuoden pelidiplomia tosi paljon, että tehty paljon pelivinkkejä siihen liittyen. Ja tosi eri yhteyksissä näitä on vinkattu sitten näitä pelejä, voin niistä kertoa vähän myöhemmin sitten. Ja tosiaan tämä työstäminen on silleenkin ollut aika helppoa, koska meidän kirjastokimpassa Lahdessa ja muissa lastukirjastoissa on tosi laaja pelikokoelma, ja tässä sitten hyödynnettiinkin ihan sit koko kimpan peliaineistoa. Ja sen verran sanon tässä, että olen myös mukana tuossa iltapäivän pajassa, ja siellä voidaan katsoa tarkemmin, että miten voi vaikka omaa pelidiplomia lähteä tekemään, mutta tosiaan ihan noita konkreettisia esimerkkejä, että yhteistyötä kannattaa tehdä siinä omassa kimpassa ja miksei laajemminkin, ainakin mekin mielellämme ollaan mukana auttamassa tai voi hyödyntää tätä diplomia. Ja, tai sitten jos ei välttämättä diplomia halua lähteä tekemään, niin voi kuitenkin hyödyntää esimerkiksi tätä listaa, että jos miettii, että minkälaisia pelejä voisi hankkia sinne omaan kirjastoon. Tällaista viestiä on kuullut, että on käytetty hyväksi. Joo. Yksi sellainen keskusteluaihe, mikä meillä oli, että kelle me suunnataan tämä pelidiplomi, onko se lapsille, lapsiperheille vai aikuisille, mutta me päädyttiin tekemään sellainen lista, missä pyrittiin huomioimaan erilaiset pelaajat ja eri-ikäiset pelaajat. Tässä meidän pelidiplomissa haluttiin, että siinä on esimerkiksi lautapeleistä mainittu sellaisia, jotka sopii koko perheelle, tai mitkä on suunnattu ehkä aikuisille, tai sitten ihan niille pienemmille, ja sitten eri ikärajoilla olevia pelejä. Ja me haluttiin ehkä myös haastaa sitä, että jotka normaalisti pelaa vaikka lautapelejä, että kokeilisi nyt sitten vaikka sitä konsolipelaamista, tai sitten toistepäin, että jos on vannoutunut, on peukalot siinä pleikkariohjaimeen ihan sotkeutuneet, niin lähtisi sitten testailemaan lautapelaamista. Ja se oli siitä pidettiin huolta, että jokaisessa genressä tosiaan on myös kaikille sallittuja ja kaikille niin kuin pienemmillekin sopivia vaihtoehtoja. Sieltä Maija on meidän. Ja tosiaan tuo, että voi suorittaa joko yksin tai yhdessä. Esimerkiksi olen kuullut sitä, että tosiaan on lähdetty niiden ystävien kanssa. Ja musta on ollut tosi mahtavaa, että miten eri ikäiset, että justiin oli tällainen 60-vuotiaiden ryhmä, jotka sitten kävivät hakemassa pelejä sille omalle porukalleen ja olivat innossaan tästä listasta. Ja tänä vuonna me ollaan ainakin harkittu sellaista, että mitkä pelit sopisi niin kuin erityisesti heille, jotka haluaa pelata lyhyitä pelejä, mutta tässä diplomissa ei ole tarkoitus se, että kaikki pelit pelataan läpi. Tosiaan, että jos 100 tuntia kestää yhden pelin pelaaminen, niin ei ole tarkoitus välttämättä, mutta että tutustuu ja katsoo, että minkä näköinen tietty peli on. Ja tuolla meidän nettisivuilla on sitten myös muutamia kysymyksiä, joihin voi vastata, että mitä on siitä saanut irti siitä pelistä. Mutta että tärkeintä on kokeilla ja sitten vaikka yhdessä nauttia tai yksin nauttia pelaamisesta. Jeps. Seuraava. Mä kerron vähän tuosta näkyvyydestä. Tässä nyt on ehkä ajateltu sillä tavalla, että sitä näkyvyyttä, mitä me ollaan annettu sille pelidiplomille niin kirjastona ja miten tämä pelidiplomi on saatettu ihmisten tietoisuuteen, mutta sitten myös se, että miten muut mediat on tähän reagoineet, niin heti alkuun, kun tämä pelidiplomi julkistettiin silloin tammikuussa, niin paikallinen media otti heti koppia tästä ja Etelä-Suomen Sanomat teki ison jutun pelidiplomista ja
niin kuin ihan paperiseen lehteen ja nettilehteen. Ja sitten Jenna pääsi Yle Lahden haastatteluun kanssa sitten tämän pelidiplomin tiimoilta. Sitten me markkinointiin tätä pelidiplomia tuolla kirjastot.fi:ssä, että sieltä ainakin huomasin, että muut kirjastot sitten ehkä huomasi sen mainostuksen sieltä ja sitten jakoi sitä somessa ja näin. Ja sitten peliaiheisilla foorumeilla on myös ollut pelidiplomikeskustelua ja sieltä onkin tullut meille kanssa palautetta pelidiplomista. Ja sitten toi, että miten me ollaan sitten itse markkinoitu ja kerrottu tästä eteenpäin, niin tuolta YouTubesta löytyy Ensitreffit pleikkarilla -pelisarja, jossa minä ja Jenna pelaillaan näitä pelidiplomin konsolipelejä, että sitä kautta ollaan vinkattu niitä. Saanko tässä välissä sanoa, että niissä videoissa ehkä näkyy just se enemmän se into kuin taito, että kun puhuttiin siitä, että on paljon sisältöosaamista, niin on myös niitä, joilla on enemmän intoa kuin pelihistoriaa. Sellainen rennolla otteella tehty pelisarja, että kannattaa kurkata, jos kiinnostaa. Ja meidän YouTubesta löytyy sit myös pelivinkkivideoita, joita ollaan tuotettu tuossa, taisi olla keväällä tehtiin niitä, niin voin tuosta itse asiassa näyttää kohta pienen vilauksen, että millaiselta ne näyttää. Ja sitten tuossa Game Over-pelitapahtumassa, joka järjestettiin tänä vuonna ihan virtuaalisesti, niin siellä oli monia pelidiplomiaiheisia ohjelmanumeroita, niin siellä kanssa ollaan markkinoitu sitten sitä. Ja tuosta vaan näytän tuommoisen vilauksen, voitte katsoa sieltä Lahden kaupunginkirjaston YouTube-kanavalta näitä lisää. En laita pyörimään, mutta ihan vaan haluan näyttää tämän, että tässä Riikka Junttila vinkkaa tuollaisen Lego Jurassic Parkin. Ja oli jotenkin, tämä on tosi hienosti vinkattu ja kannattaa katsoa se sieltä kanavalta, että oli jotenkin tosi kiva nähdä, kuinka rohkeasti kaikki meidän henkilökunta lähti näihin pelivinkkauksiin mukaan ja muutenkin niin kuin heittäytyi siihen, että rupesi pelailemaan just siihen pelihaasteeseen liittyen erilaisia pelejä siitä diplomista. Että joo, ja tässäkin niin kuin Riikan kohdalla, että hän ei ollut pelaaja, vaan niin kuin lähti kokeilemaan ja tekemään. Ihan loistava juttu ja monia tällaisia esimerkkejä löytyy noista YouTube-videoistakin. Joo. Jeps, mutta mennään sitten seuraavaan. Jenna kertoo vähän tuosta palautteesta. Joo, tästä mä vähän mainitsinkin, mutta se on ollut tosi ihana juttu huomata, että miten eri ikäiset, itse on työskennellyt tuossa lasten ja nuorten palveluissa, niin siinä näkee sen, että miten perheet lähtee tekemään, mutta sitten mä oon ollut tosi iloinen myös niistä vanhemmista, jotka siellä aikuisten lautapelihyllyltä on käynyt hakemassa sitä pelaamista. Ja tässä oli esimerkiksi mun mielestä tällainen mukava palaute, että vaikka on tällainen kiireinen 4-vuotiaan lapsen vanhempi, työt ja varmaan kaikki harrastukset ja muut, mitä siihen tulee arjessa mukaan, niin silti on huomattu, että tämä on niin kuin mahdollinen ja niin kuin nimenomaan tuo niitä hyviä ja mukavia yhteisiä hetkiä sinne omaan arkeen. Sitäkin tietysti kuultiin, että välttämättä se kaikki pelailu ei ole onnistunut tuossa korona-aikana, mutta siitä ei välttämättä kaikki tietää syyt, että ei varmaan tarvitse sen enempää siihen mennä, mutta että hyvää palautetta ollaan saatu ja musta se on ollut mukavaa, että on tullut semmoisilta, jotka harrastaa pelaamista erityisesti, niin sellaista palautetta, että tässähän on ihan pätevä lista. Eli on löytynyt niitä pelejä kokeiltavaksi, uusiakin pelejä, mutta että sieltä sitten löytyy tavallaan ne klassikotkin. Kyllä. No, miten jatkossa sitten, niin
mehän vasta nähdään tuossa vuoden lopussa, että kuinka moni tätä on suorittanut. Tätä, että siinä on semmoinen arvontalomake ja voi osallistua arvontaan sitten ja vähän niin kuin sen avulla ehkä nähdään sitten, että paljon niitä suorittajia on. Tällä hetkellä on ehkä semmoinen, uskaltaisinko sanoa, ehkä joku 15 lipuketta meille palautettu tänne. Ja sitten tietenkin seurataan palautetta, mitä tulee tuosta diplomista, että näiden palautteiden takia ollaankin nyt vähän mietitty, että tässä ensi vuoden diplomissa olisi mukana esimerkiksi mobiilipelejä. Ja noit roolipelejä on väläytelty nyt jo kumpanakin vuotena, että ehkäpä ne tulee sitten jossain vaiheessa kans siihen pelidiplomiin mukaan. Ja itse asiassa ensi vuoden diplomiin ollaankin saatu kans yksi yhteistyökumppani ja niitä ihan mielellään otetaan kyllä mukaan, että toi Lahden IGDA on tulossa tekemään yhden genren tähän pelidiplomiin. Musta on ihan mielenkiintoisen genren. Uskalletaanko me paljastaa, jos ei kukaan kerro eteenpäin? Vähän sellaista, no ei nyt ihan tarkkaan, mutta sellaista, että miten niinku pystyy sit itse lähteä pelejä kehittelemään, niin tämän tyyppistä tulossa. Joo. Ja ensi vuonnahan muuten, tämä oli Lahden pelidiplomi, niin nyt on seudullinen pelidiplomi. Joo, totta. Se unohtuikin sanoa, että ollaan saatu seudulta sitten tekijöitä kans mukaan tähän ensi vuodelle. Ja tosiaan ollaan kans sitten osallistettu asiakkaita tähän pelidiplomin tekoon ja vähän niitä kysytty pelivinkkejä, että mitä voisi sitten olla tässä seuraavassa pelidiplomissa, niin tällaisia juttuja. No, me tykätään haastamisesta ja haasteista. Ja nyt en tiedä, montako siellä on, mutta kaikki, joka vahingossa vaikka tallenteenakin tämän tulee katsomaan, niin saa nyt haasteen. Tietysti erityisesti haluaisin kutsua suorittamaan koko pelidiplomin, eli pelaamaan vielä hyvin ehtii tässä pari kuukautta aikaa, niin tuon koko pelidiplomin sen voi palauttaa sähköisenä myös tuolta meidän verkkosivujen kautta. Ja tuossa on tuo lyhyt osoite bit.ly/pelidiplomi. Siitä voi sitten vaikka puhelimella jo itsensä päräyttää sinne sivuille. Jos haluat vähän sen pikaisemman version, niin käy kurkkaamassa, miltä tuo lista näyttää. Se löytyy tosiaan tuolta diplomisivulta ja testaa yhtä sellaista peliä, mitä et ole aikaisemmin kokeillut. Tässä ei nyt sitä ole, mutta jos sulla on työpaikalla, jos et ole siellä yksin pelaamassa, niin otapa kuule siitä työkavereita sitten messiin pelailemaan. Mutta haaste on nyt jätetty. Olisi tosi kiva kuulla, että sitten jälkikäteen laittakaa vaikka Pasille tai Maijalle tai mulle viestiä, että kokeilitteko. Ja tietysti laitetaan sitten listalle kaikkia nimet, jotka ei ikinä ota meihin yhteyttä, niin tiedetään sitten sekin. Kyllä. Mutta meidän puolesta tämä esitys oli tässä. Mun pitää muuten sanoa tuosta Vesna-esityksestä, siellä oli ihan loistavia kommentteja ja huomioita pelaamisesta ja lautapelaamisesta, niin kiitos siitäkin.